Kiitos valtavasti hienosta esityksestä ja kiitos tänne mukaan tulosta. Joo, kiitos että pääsin mukaan. Tämä oli mielenkiintoinen tapahtuma. Me ollaan rakentamassa tästä tämmöistä isoa kyberturvallisuuskonseptia niin kuin Suomen näkövinkkelistä, että me ollaan tämmöinen eurooppalainen suurvalta kyberteollisuuden esikuva ja tehdään malleja täällä monessa mielessä. Onko sun mielestä tämä tapahtuma menossa oikeaan suuntaan? Mun mielestä joo. Ainoa mitä mä niin kuin ihmettelin, että täällä on aika vähän noita stendejä. Mutta nämä ohjelmahan on tosi hyvä. Ohjelma on tosi hyvä, mutta mä oon harmittaa, että liian vähän niin kuin tavallaan noita stendejä on. Että enemmän ne voisi olla niitä, että mistä johtuu, että niitä ei ole täällä. Että onko tämä niin kuin tavallaan liian pienen piirin tilaisuus, että ne kaikki ihmiset, jotka tulee tänne, tietää noin stendien asiat jo, että täällä ei tarvitse tavallaan niin kuin messuilla sillä tavalla niin kuin normaalisti. Tässä on varmaan se ehkä semmoinen tausta, että meillä ei ole tarkoitus rakentaa messuja, vaan meidän tarkoitus tapahtua tämmöinen Nordic Business Forumin tyyppinen tapahtuma ilmeisestikin aika pitkälle tässä, että siitä ehkä tämä johtuu. Mutta onko sun mielestä tämä, taisit olla paikalla viime vuonnakin? En ollut valitettavasti viime vuonna paikalla, en ollut, joo. Joka tapauksessa tämä on viime vuodesta, niin tämä on niin kuin tuplannut määrä. Sulla oli paljon mielenkiintoisia asioita, mitä sä nostit tässä ja tietyllä lailla tämä kyberturvallisuus on koko ajan niin kuin tavallaan tiettyjen suurvaltojen pelikenttä ja Eurooppa on pysynyt tässä pelissä aika lailla näkymättömissä. Miten sä koet, että mitä meidän Euroopassa pitäisi tehdä? No mehän on menty hyvään suuntaan nyt. Meillähän on ohjeistusta kehitetty ja nyt mietitään koulutusta ja niin edelleen, mutta ehkä meillä tämä tavallaan tämä kyberteollisuus on pikkasen vielä niin kuin lapsen kengissä, kun miettii Euroopassa. Ehkä pitäisi tavallaan löytää sellaisia klustereita, tämmöisiä niin kuin esimerkiksi Fiskin tyylinen klusteri, mutta koko Euroopan suurunen. Meillähän on pohjoiseurooppalainen klusteri perustettu Suomeen, North European Cyber Security Cluster, joka tavallaan on tietyllä lailla nyt 8 maan Itämeren ympärillä olevan maan tämmöinen yhteinen ekosysteemi. Onko sun mielestä se oikein tyyppistä suuntaa? Mun mielestä se on hyvä idea, koska kuitenkin ajatellaan joku Viro tai Suomi, niin se on kuitenkin aika pieni tekijä. Että jos lähtee tuonne EU-markkinoille kilpailemaan sun muuta, niin se ei välttämättä niin siivet kanna. Et se on hyvä, että siinä on voimaa enemmän takana. No, miten sä näet, tavallaan kun tähän liittyy paljon myös tämmöisiä valtiollisia toimijoita ja muita tässä tällä hetkellä tässä kentässä. Ja Eurooppahan on nyt tämmöinen vähän hajanainen tässä päätöksenteossa. Pitäisikö Euroopankin ryhtyä enemmän tämmöiseksi vähän niin kuin yhtenäiseksi toimijaksi tällä saralla? Kyllä varmaan joo, mutta ongelmahan on se, että eihän niin kuin Suomenkaan osalta vielä tiedetä, että kuka esimerkiksi tulee kyberhyökkäys, niin kuka johtaa ja miten johdetaan. Niin varmaan nämä kotimaiset asiat pitäisi saada kuntoon. Okei, loistavaa. Kiitos paljon tästä haastattelusta.